Kaukalolta. Hyvä katkaisu. Joonas Mantso kaadetaan keskialueella. Peli saa jatkua. Milojevic ylös Jyrkiäiselle. Jyrkiäinen tulee kokonaan loppuun asti. Perro laittaa sisään! Brasilialaisvahvistus Akaa Futsalilta avaa tämän päivän maalihanat ja onnistuu ohittamaan maalivahti Eino Elmeri Muhosen. Ja Akaa Futsal ottaa ehdoksen. Kaksi uutta pelaajaa tulee Akaalta kentälle. Viiro Vanha sekä Aleksi Pirttijoki. Vanha onnekkaasti pallon Pirttijoelle ja Pirttijoki tuplaa Akaan johdon. Epäonninen katkaisu tulee. Matalana ja Muhonen ottaa kätensä väliin. Vanha katkaisee. Stankovic vastassa Muhonen ja Stankovic saa pallon. Eino Elmeri Muhosen ohitse kolmatta kertaa tänään. Ja Akaa Futsal 3-0 johtoon, kun 14,5 minuuttia on pelattu. Pallo Akaa miehistä palloa pois. Muhonen lähtee nousemaan ylöspäin. Hakee Martikaista ylhäältä. Vanha katkaisee. Vanha laittaa mallon maalia kohti ja 4-0. Nyt on ikävä kyllä. Eino Elmeri Muhonen väärässä paikassa väärään aikaan. Ja tällä kertaa... Kovaa kamppailua Ville Vanttajalta Stankovicia vastaan. Hyvin on Sturkemi katkaisemaan. Nyt tarjoutuu 2-0 hyökkäys. Mikä torjunta? Kasper Kankatako on torjunta. Virtopallo ja Maretoja onnistuu kaventamaan tilanteen 4-1. Ja Pili... Sieltä tulee vielä se keltainen kortti Kasper Kankaalle ja hän on... Vanha. Stankovic. Stankovic pääsee Matias Hovin ohitse. Stankovic onnistuu maalinteossakin! Hieno harhautus Jovan Stankovicilta keskialueelta. Ja veti... ...haastamaan pulkkista pallo Kasper Kankaalle. Vanha lähtee tulemaan ylöspäin. Onnistuu feikkaamaan Martikaisen. Vanha ylöspäin ja hieno kuvio Akalta! Iiro Vanha antaa aivan vapaaksi tulleelle Aleksi Pirttijoelle pallon. Ja hän laittaa tolpan vierestä. Eläpää. Kangas tullut todella paljon ulos maalistaan. Maretoja. Mantsoa haetaan. Pallo menee tyhjää maalia kohti. Ja siellä lepää. Justus Kunnas mukana maalinteossa tänään.